No niin, Silja ja Sinem. Kisat on ohi Santanderissa. Mitäs jäi käteen? Katselette toisianne kysyvän näköisesti. Oletteko te ollut samoissa kisoissa? Joo. Kyllä jokaisen arvokisan jälkeen jää aina semmoinen jonkinlainen tyhjä olo. Niinpä. Tyhjä olo ja miettii, että mitäs tästä eteenpäin. Tai oikeastaan ei vielä halua miettiä sitä, mutta Mutta se on merkki siitä, että kaikki on annettu, eikö niin? kyllä. Joo, kyllä me ollaan tyytyväisiä viikkoon, vaikka nyt maapaikka ei sit irronnutkaan, mutta puritettiin hyvin ja aika tasaisesti koko viikon. Ei tullut mitään suurempia ongelmia eikä virheitä ja tällä kertaa kävi näin. Se jäi viittavaille. No se oli tosi viittavaille, että ihan loppuun asti oli mahdollisuus ja viimeisenä päivänä se sitten karkas 11 maa, kun 10 sai paikan, niin se tietenkään ei lämmitä, mutta Silja, sullahan on kokemusta toisella yrityksellä nousta olympiamitalistiksi, että eihän tässä muuta kuin eteenpäin. Joo, mä just sanoin eilen, että on tää tehty ennenkin, että perästä kuuluu. Joo. Sinem, mitäs sulle jäi mieleen teidän yhteispelistä? Millä alueella on menty eteenpäin ja missä on vielä suurimmat kehittämisalueet? Mun mielestä me ollaan kehitetty kaikissa alueissa. Me ollaan kommunikaatio on mennyt eteenpäin, tekniikka on mennyt eteenpäin, yleinen purjehdus itse on mennyt eteenpäin. Purjehdittiin hienosti ja keskittyneesti ja laitettiin kaikki sinne. Okei, ja seuraavat suunnitelmat, mihin täältä? No nyt kun ollaan hetken aikaa tyhjennelty ja ladattu akkuja, niin sen jälkeen katseet suunnataan eteenpäin ja lähdetään Rioon lokakuun lopussa treenaamaan ensimmäistä kertaa sinne olympiavesille. Ja seuraavan kerran maapaikkojen jaossa yli vuoden päästä Buenos Airesissa, eli marraskuussa 2015. Siihen on vähän odotusta. Siihen on niin pitkä aika, että ei kannata niin kauheasti jäädä ajattelemaan maapaikkaa ja odottelemaan sitä kisaa. Et yli vuodessa meidän täytyy kehittyä joka tapauksessa niin paljon, että nyt vaan keskitytään siihen, että me noustaan siellä fliitissä ylöspäin ja sen jälkeen se maapaikka pitäisi tulla ihan itsestään. Onko teillä treeniseuraa Rio? Siellä on itse asiassa aika paljon kisoja, että joka tapauksessa siellä on marraskuussa tulee olemaan varmaan kaikki tanskalaiset, saksalaiset, russit ja ruotsia. Varmaan kuin 15-20 venettä. Asti löytyy treeniseuraa ja sitten treenikuvioita täytyy katsoa eteenpäin ensi vuodelle. Miten yhteistyö suomalaisten kanssa? Noora ja Milla oli täällä mukana ja te olette paljon ollut yhdessä. Joo, no ilmeisesti tytöillä oli pari vaihtoehtoa, mutta ilmeisesti hekin lähtee Rioon. Niin Okei. Jatketaan yhteistyötä. Selvä. Kiitoksia ja tsemppiä eteenpäin. Kiitos. Kiitos.